Heipä vaan hei taas. Pakkaset on pikkusen lauhtunut, enää joku semmoset rapiat 5 astetta. 5 astetta pakkasta, mutta lakeudessa on vieläkin ne putket jääs, niin täytyy mennä katsomaan, nyt löytyykö se sulku sieltä, niin saadaan ammattimiehet aukomaan sieltäkin putket. Laitetaan este vähän linnuille jyviä tänne. Pärjää nekin vielä tämän lopputalven. Tässä käy pari semmoista komiaa tikkaa, niin niitä on aina mukava aamukaffeella sitten katsella tuolta ikkunasta, kun ne siellä nakuttaa menemään. Niin kuin tämmöisiä elukoita. Täytyy käydä tuolta varastosta kollaamassa jonkinmoista sahausvälinettä, niin toivon mukaan olisi vaan niin kuin terassilautojen alla se sulku, niin se saatais sieltä esiin. Joinakin näistä laatikoista oli muistaakseni, oliko heti ei, siellä on pora. Oli joku kuvio saha ainakin. Täältä löytyy. Otetaan se pihalle. Sieltä löytyi hiomakone ja tämmönen kuvio saha. Parempaa ei nyt tähän hätää oo. Kyllä Lauralle koitin sanoa, että kaikki YouTubettajat, ketä mä seuraan, niin niillä on viimeisen päälle milkkari ja akkuvehkeet, mutta siinä on kuulemma vissi ero, että niiden akkuvehkeet tuottaa jotakin ja mun ei. Tällä on nyt mentävä. Tuosta vielä napataan tommonen mytty jatkoroikkaa. Matkahan toivottavasti yltää jollekin pistokkeelle. Piuha Myrköllin kyytiin ja menoksi. Jaa, varmaan tarvii se sahakin muuten. Vielä varulta vasara ja puukko mukahan. Jos sitten pärjättäis. Nyt on roikka, saha, vasara, puukko ja autossa olikin valmiina jo porakone. Niin kai me niillä jo ainakin jotakin tuhua saadaan aikaa. Joo, eli tosissaan siellä pitäisi olla nyt piirrettynä jonkinmoinen ruksi sinne terassille, miltä kohti niillä on toi tutka tai mikä nyt onkaan se paikanne, millä ne on kattonut, että siellä menisi se sulku. Ja jos kaikki menee hyvin, niin siitä ei tarvitse kuin vähän terassilautaa pätkiä pois, niin se löytyy sieltä, mutta kohtahan se nähdään, minkämoinen projekti tästäkin kehkeytyy. Kohteessa ollaan, nyt mennään etsiin se ruksi tuolta terassilta. Täällä se pitäisi johonkin tosiaan terassilla olla. Niin kuin aaretta ettis, kun etsitään ruksia maasta. Siellähän se on. Terassipöydän vieressä. Tosta se pitäisi nyt kaivaa sulku esiin. Aloitetaan nyt sillä, että saadaan virta tähän letkuhun. Yltääkö meillä tää kaapelikatun mistään? Ovikin ostolämmi. Koitetaan nyt kuitenkin, että mitä? Meidän onnemme on kääntynyt. Vettä tulee. Tää tuntuisi olevan ilmaa siellä. Pelaa. Ei avatakaan terassilautoja. Tää oli mahtava juttu. -25 ja putket aukesi itsekseen. Tai ei mulle ainakaan kukaan sanonut, että niitä olisi käynyt täällä kukaan aukomassa, mutta nyt on hyvä fiilis. Ja me ei lähdetä tosiaan sitä terassia nyt purkimaan, mutta täytyy soittaa kumminkin niille äijille, jos ne tulis sulanapitokaapelit laittamaan, niin ei kävisi toiste tämmöistä. Täällä on tosiaan ruksi piirrettynä, niin jos tää vielä toistuu, niin tiedetään sitten mistä lähdetään sulkua etsimään. Nyt tekin tiedätte, jotka olette alusta asti
sitä kanavaa seurannut, että mikä on tuo ruksin tarkoitus, kun tuutte käymään syömässä. Ei tarvitse ihmetellä. Joo, onneksi tosiaan koitin, että tulooko sitä vettä. Olis meinaa ollut pikkuusen turha projekti taas purkaa tuota terassia tuosta. Huomenna vois mennä vähän siivoilemaan tuonne ja katsoa mitä muuta pystytään asioiden edistämiseksi tekemään. Jatketaan huomenna. Ei täällä nyt enää mitenkään mahdottomasti tätä rojua oo. Tuolta on saanut tyhjättyä hyllyltä niin, ettei siellä juuri ole enää kuin keen astioita. Ja tästäkin ne turhat kipokupit ja muovipussit pois. Tuolla on vielä jotakin ja 3 säkillistä on jo vienyt lajitellut kaatopaikalle, niin ei tässä enää paljon oo. Kaikkea tässä lentää menemään. Jes, täällä alkaa olla pikkuhiljaa paikat sillä mallilla, että kaikista turhiroina on nyt kuskattu pois ja seuraavaksi lähdetään sitten Rätin ja Mopin kanssa pyörimään täällä, mutta se ei ole nyt kyllä tämän päivän projekti. Kyllä sitä vaan kaikenlaista on vuosien varrella kaappeihin kertynyt täällä, mutta nyt se on saatu vietyä pois. Ei muuta kuin valot sammuksiin ja lähdetään lajittelee romuja. Sen verran tosiaan tullut aamusta asti nyt lunta, että otin varulta Volvon tänään käyttöön, kun ei viittinyt Mörköllin kanssa lähteä nyt tonne liukastelemaan, kun sataa sen verran nyt hevosvoimia taivaalta, että oltais varmaan oltu jumis johonneksi sillä. Täytyy varmaan noista käydä tankkaa sitä meidän Volvo alkaa näyttää siltä, että tankki on pian kuiva. On se pieni ruokaanen tämä malli. Tai se varmaan tulee kohta edullisemmaksi ajalla Mörköllillä päivä pitkä kuin tämmöisellä hybridillä. 95-takos ne nämä ruottalaiset pelit imee. Täyteen oman pitäjän tankilla. Täällä se olisi jätteen käsittelyasema. Joo, 11 € oli, niin saadaan viedä roska pois. Vaan etsitään oikea paikka täältä, mihinkä niitä viskotaan. Ajetahan nyt vaikka tuosta rampista. Niin. Eiköhän se löydy. Siinä se taisi olla heti vasemmalla nuo lavat. Säkit tois pois kyydistä, sitten meillä ei olekaan enää kuin kahvinkeitintä, yleiskonetta, lämpöpatteriaa ja mikroaaltouuni. Neiren paikka onkin heti tuossa. Peruutellaanpa sinne. Se olisi siinä. Nytpä ne olisikin sitten vietynä, ajellaanpa ulos. Ei tarvitse enää mennä vaan kautta, kun nää on jo maksettu. Ne oli tosiaan noin sähkölaitteet, semmoista iankaikkisen vanhaa mikroa ja vihanneskutteri yleiskonetta sun muuta, mihin oli johdot rispaantunut ja terät entiset ja näin poispäin, ettei niitä olisi voinut enää käyttöön ottaa. Tulipa nyt kierrätettyä nekin pois. Ajattelin lähteä tässä kohtaa käymään kotona laittaa tuota aurauskalustoa latinkiin, että saa sitten työpäivän päätteeksi pihan siistittyä. Ja niin kuin mä vähän arvelinkin, niin ei näitä pikkusia sorateitä täällä mitään aurattu, että tänne se taisi Mörköllillä varmasti jumiin jääty, jos olisi aamulla liikkeelle lähdetty. Päästetään koirakin käymään pihalla kuitenkin. Tarvitsee jalat ristissä olla koko päivän. Terve, heippo! Noniin. Terve! No niin. On kiva.
Käydääs kurkkaamassa, onko roikka paikallansa. Täällä on meidän aurauskalusto. Valkolakki, ylioppilasmalli. Valmetti 604. Roikkakin löytyy täältä näin. Pannaan pistoke kiinni. Noin, se sujahti sinne. Kuuluuko mitään naksutuksia? Kyllä se kuulostaisi siltä, että lämpeämään lähti. Nyt se on lähdettävä Pursalaadin loppuehtooksi paistamahan vähän pihvejä taas ja sen päätteeksi sitten tulla auraamahan piha. Meinasin survasta Volvonkin ja kotipihaan mahasta kiinni, kun yhtään huomannut, että siinä oli lumipenkka niin likellä kun käänsin. Päästiin irti. On tää ainakin niinku olevinaan neliveto. Pääsee täällä hangessa eteenpäin. Tankataan nyt vielä vähän sähköäkin Volvoon tällä työmaalla, jos se kulutus siitä pikkuusen tippuus. Johan on solmussa tämäkin. Miksi ne on aina näin? Aukeeko luukku vai onko umpi jäässä? Heikolta näyttää, heikolta näyttää. No, sieltä. Sitten ei muuta kuin töpselireikä. Sähköä tulee. Jes, se on pihvittään päivän osalta paisteltuna. Käyn tuikkaas auton lämpeämään ja lähden seuraavaksi aurailleen kotias sitä pihaa. Hyvin kävi porukkaa tänäänkin lumisateesta huolimatta syömässä, että kai se vaan joka vuosi alkaa kevättä kohti niin vilkastumahan tuo asiakasmäärä. Mutta nyt otetaan tosiaan auto pois latingista ja lähdetään sinne piha-aurailuhommiin. Siitä roikka pois. Ei muuta kuin vetoja. No joo, kotia on päästy, niin mennään kattoon kuinka valtion metalli hörähtää käyntiin vai hörähtääkö ollenkaan. Onko täältäkin akut selvät? Täällä lähti. Taitaa olla tää mun skrapa sama ikäinen kuin traktori. Jaa, se täytyy noita romuja käydä muuten siirtämässä ennen kuin täällä mahdotahan mitään auraamaan. Sitten tärskäytetäänkin tää meidän piha komei härveli tulille. Sehän lähti kans niinku palmun alta. Oi, se lähtee liikkeelle. Pikkusen täräjää koko laitos. On nää kauheita härveleitä.
Vielä viimeisen härvelin siirto. Joku tuonut meidän talouteen tämmösen riisikipon tänne. Se varmaan tuohan nyt vaan kaunistuus, kun sitä pikkusen valmetilla tölmääsissä. Se on mukavaa hommaa tää auraaminen. Täällä ei hirveesti tässä mäessä enää lunta ollut, kun naapuriäijä oli käynyt tämän jo linkuamassa. Täällä on tämmöstä ystävällistä toimintaa täällä maaseudulla naapureiden kesken. Ketju kilkattaa mukavasti renkaat. Hiraspuoli päällä, ettei mennä seinästä läpi. Jes, piha olisi aurattu ja paljon ammattimiehelle häpiä. Kyllä tämän jälkeen on mä niin ristustaitava tässäkin. Aina on itteni kehunut ja aina on kehutuksi tullut. Mutta meikäläinen lähtee lämmittämään nyt takkaa ja makoilemahan sohvalle. Huomenna tulee sitten se laitekauppias, niin katsotaan mitä kaikkea se yrittää meille tyrkyttää sinne grill-lakeudelle. Mutta ei muuta kuin huomiseen ja huomenna jatkuu videonteko. Se olisi päivä vaihtunut, tuli justiin tänne grill-lakeudelle ja oottelen, että se laitekauppias tulisi paikalle, niin katsotaan mitä näille olisi tehtävissä. Mitä laitetaan uusiksi ja mitä säästetään. Päivää. Tommi. Mäkisen Pekka. Terve, terve. Hauska tavata. Sä tulit laitteita kauppaamaan. Joo. Niin, tää nyt olisi tarkoitus tässä tämän vuoden alkuun tai tässä kevään aikana nyt pykätä pystyyn. Ja Joo. peruspurkereita, just silleen, että ne vedetään rapeeksi tossa. Yeah. Sämpylät ja lihiksiä, porilaista, makkaraperunoita, perusgrillisafkaa. Kyllä, oikein. Niin, se ei taida aivan pariin minuuttiin. Pariin minuuttiin pyöräyttää ohjelmaa, että se pitää ainakin päivittää. Joo. Jees. Niin sit jos tulee jotain, laita viestiä. Kiitos kun pääsit Kiitoksia. käymään. Kiva kun kävit. Yes, thanks. Ja No niin, nyt se olisi ensimmäinen laitekauppias käynyt täällä katsomasta, mikä se mahtaisi olla tarve. Ja kyllähän sitä huomattiin heti, että jotakin tarttis hankkia ennen kuin alkuun päästään. Ja kyllä sitä vaan itse meinaa olla hiljaista poikaa, kun tarkoitus oli mahdollisimman halvalla lähteä liikkeelle. Ja sitten huomataan, että vois kumminkin, jos jonkinnäköistä tänne hankkia, niin meikäläisen vastaukset on vaan jokaiset, että joo, joo. Ja mielessä pyörii vaan, että mitähän mahtaa olla loppulasku, mutta ei se nyt paljon auta, jos tiskikonetta ja tiskiallasta ja isompaa laitetta joutuu joka tapauksessa hankkimaan, niin ottaa muuta kuin tarjouksia sitten vaan useammalta firmalta ja katsoa mikä niistä on paras. Ja kun saadaan tänne sitten laitteet paikoilleen, niin ollaan taas lähempänä sitä avaamisajan kohtaa. Mutta nyt meikäläinen hilpasee tästä tonne Mainossulalle. Mennään suunnittelemaan sitä lokua sinne ja teiltä on tosiaan tullut hyviä ehdotuksia ja piirustuksia, että minkämoinen se voisi olla, että hyvin olette saanut kiinni siitä mun ideasta ja meinaan näitä teidän ehdotuksia nyt siellä sitten näyttää, että jos päästäisiin niistä sitten tämän Mainossulan kanssa eteenpäin. No niin, nyt ollaan tultu tänne Mainossulan pihaan ja
Käydään tosiaan täällä viemässä tätä logohommaa eteenpäin. Me ollaan täällä teetätetty tähänkin asti kaikki meidän Pursalaadi paidat ja valomainokset ja muukki kyltit, niin eiköhän me täällä saada tää lakeydenkin homma eteenpäin. Mennään sisään ja katsotaan mitä täällä meille tuumataan. Päivää. Logoa. Yes. Niin, meille tulee tosiaan se grillakeus. Ja se pitäisi mennä vähän samalla tyylillä kuin Pursalaadinkin logo, että on se ympyrä ja sitten se grillakeusteksti jatkuisi niin kuin pitkänä. Sinne valomainokseen tulisi sellainen. Ja. Mulla on täällä nyt vähän omaa tekelettä ja sitten on asiakkaiden visioita, että minkälaisia ne voisi olla. Ja kun mä haluaisin sinne näitä pohjalaisjuttuja, että tulisi sellainen pohjalaishattu ja latoa ja sun muuta, niin tossa on nyt sinne päin. Mä taisi olla itse asiassa pikkuveljen tekemä. Niin, sitten joku vinkkasi, että Etelä-Pohjanmaan tai maakuntakukka on Maito Horsma, että voisiko sitä käyttää siinä logossa, mutta alkaako meillä olla jo vähän paljon tavaraa siinä. Semmonen niinku toi Pursalaadikin on tämmönen yksinkertainen ja pelkistetty se pitäisi olla. No niin, siellähän saatiin heti ideasta kiinni, että mä uskon, että saadaan äkkiäkin logo aikaiseksi tänne. Hieno homma. No niin, nyt on suuri kivi vierähtänyt pois sydämeltä, kun ammattilainen on suunnittelemassa logoa eikä tarvitse enää itse niin murehtia sen tekemisestä. Mulla on kova luotto siihen, että mainossulka toteuttaa meille justiin semmoisen logon, mitä mäkin oon itse mielessä pyöritellyt. Mutta tässä kohtaa meillä on nyt piha aurattuna ja laitetarpeet on katottuna, logo on suunnitteillaan. Ei kai tässä jaksossa nyt tarvitse sen enempää ollakaan. Ensi viikolla mennään Etelä-Pohjanmaalle tuonne Kurikkahan ja käydään siellä äireen synttäreitä juhlimassa ja samalla voisi siinä matkalla sitten katsoa muutaman grillin, mikä osuu kohdille ja kun vaan aikataulut natsaa, niin päästään niissä sitten käymään ja vähän verestellä niitä muistoja, että minkämoisia ne annokset siellä on, niin on sitten helppo lähteä toteuttamaan täälläkin saman moosta. Mutta tosiaan, tää jakso oli tässä ja kiitos kaikille kanavan tilaajille ja ota säkin kanava tilaukseen, mikäli se ei sulla jo oo. Ja meikäläinen jää pikkusen tänne vielä grilliä siivoilemahan, mutta tässä kohtaa levyseppäkeittäjä kiittää ja kumartaa. Mutta kun seuraava jakso